Hei, tässä huomasin, että katekismuskoulussa puuttuu oppitunti ehtoollisesta ja tähän nyt muutama ajatus ehtoollisesta. Ehtoollinen lähti liikkeelle siitä, että Jeesus joka päivä vietti opetuslastensa kanssa jonkinlaista Jumalan valtakunnan ateriaa. Viimeisellä ehtoollisella juuri ennen kuolemaansa hän ilmeisesti vietti tuota valtakunnan ateriaa erityisen dramaattisissa tunnelmissa, ja siihen liittyi tämä Jeesuksen ehtoollisen asettaminen, joka siis on suora perillinen näistä valtakunnan aterioista. Meillä on Raamatussa säilyneenä 4 erilaista versiota näistä ehtoollisen asetussanoista, ja näistä voidaan sitten joko tehdä niin kuin kirkko tavallisesti tekee, eli otetaan sieltä kaikki mahdollinen ja tehdään sitä yhdistelmä, tai sitten voidaan tehdä semmoinen jonkinlainen historiallinen ennallistus, jolloin nuo asetussanat karsiutuu aika lailla. Kristillisen ajatuksen mukaan ehtoollisessa Jumala ja ihminen yhdistyvät toisiinsa. Eli me syömme Jumalan ja juomme Jumalan ja ihan konkreettisesti sisäistämme hänet itseemme sitä kautta. Luterilaisessa tulkinnassa leipä ja viini pysyy Kristuksen pysyy leipänä ja viininä, eivätkä ne katoa minnekään. Katolisessa transsubstantiaatio-opissa keskiajalla ajateltiin ainakin jonkun aikaa niin, että leivän ja viinin perimmäisin olemus vaihtuu Jeesuksen ruumiin ja veren perimmäiseen olemukseen. Martti Lutherin ajatus on se, että leipä ja viini edelleen ovat leipä ja viini, mutta sen lisäksi ne ovat Kristuksen ruumis ja Kristuksen veri. Ja oikeastaan kun roomalaiskatolisilla ajatellaan, että siinä syödään vain se Kristuksen ruumiin ja veren perimmäisin olemus, niin luterilaisuus menee tässä niin kuin vielä pidemmälle, koska me ajattelemme, että paitsi se leipä ja viini, niin siinä syödään ihan kokonaisena Kristuksen ruumis ja veri. Ehtoollinen on anteeksi antamuksen ateria. Se liittää meidät syntien anteeksi antamukseen, myöskin ikuiseen elämään. Siksi ehtoollista kutsutaan kuolemattomuuden lääkkeeksi. Näin kirkkoisät siitä puhuivat. Mutta paitsi että ehtoollinen liittää meidät ikuiseen elämään ja syntien anteeksiantamukseen, se liittää meidät myöskin Jumalaan. Ja ei vain Jumalaan, vaan myös toisiimme. Eli kun me menemme siihen ehtoollispöytään, niin me voimme ajatella, että oikeastaan se ehtoollispöytä, meillä on siinä vain se toinen puoli näkyvissä. Se toinen puoli siellä alttarin takana pitää sisällään kaikkien aikojen ja kaikkien paikkojen kaikkialla ehtoollista viettävät kristityt menneessä aikamuodossa, nykyisessä ja tulevassa. Eli ehtoollinen on tämmöinen, se yhdistää kaikki Jeesuksen seuraajat yhteen. Ehtoollinen on salaisuus. Sitä ei voi käsittää järjellä. No kuka saa tulla ehtoolliselle? Se saa tulla, joka haluaa saada ehtoollisen lahjan. Joskus ennen ihmisiä peloteltiin, että sinne ei saisi tulla, jos on jotenkin tehnyt syntiä tai muuta, mutta eikö se juuri niin ole, että jos on syntiä tehnyt, niin silloin sinne anteeksiantamuksen pöytään juuri pitääkin mennä. Eli se, joka haluaa tulla näistä ehtoollisen lahjoista osallisiksi, on kelvollinen ehtoollisvieras. Tervetuloa kaikki ja myös pienet lapset. No, miten ehtoolliselle osallistutaan? Tuossa nyt on tuommoinen rautalankaversio, eli meillä Kokkolassa otetaan ensin se pikari tultaessa sieltä telineestä, tullaan siihen alttarikaiteen ääreen, polvistutaan,
Sitten tulee pappi, joka jakaa leivän. Siinä voitte laittaa kädet tällä tavalla ja ottaa siihen vasempaan käteen sen leivän ja sitten oikealla kädellä poimia sen leivän ja syödä. Ja sitten kun viininjakaja tulee, niin sitä viinipikaria kannattaa hieman pitää koholla sitä varten, että se helpottaa viininjakajaa ja hänen on helpompi kaataa siihen pikariin. Sitten juot viinin ja sitten sen jälkeen meillä on tämä niin sanottu jatkuvan pöydän käytäntö, eli sitten kun olet siinä mielestäsi tarpeeksi hiljentynyt, niin voit nousta ja tehdä ristinmerkin ja jatkaa siitä takaisin sinne kirkon penkkiin. Ristinmerkki ei ole pakollinen, mutta itselleni ainakin se on rakas tapa ja tullut oleelliseksi osaksi omaa ehtoollisen viettoani. No, ehtoollisen merkityksestä voi lukea monesta paikasta, mutta ehkä hienoin kuvaus siitä on tuo Johanneksen evankeliumin kuvaus siitä, miten ehtoollinen on elämän leipä ja ja miten Kristus siinä lahjoittaa itsensä. Tämmöisiä teille tästä ehtoollisesta. Hei hei.